Hei kaikille. Eduskunnassa on parhaillaan käsittelyssä ampumaratoja koskeva lainsäädännön uudistaminen. Uudistus koskee poliisin myöntämiä lupia ja tavoitteena on, että saataisiin selkeämmät pelisäännöt ja myös edellytetään, että maakuntakaavoituksessa ampumaradolle osoitettaisiin paikat. Ja uskotaan, että tällä saataisiin vähemmän valituksia ratojen osalta. Ampumaharrastajia Suomessa on satoja tuhansia, metsästäjiä jo 300 000 ja muita semmoinen parisen 100 000 päälle. Ratojakin meillä on satoja ja ne ovat hyvin erilaisia. On pieniä kylien ammuntapaikkoja ja sitten suurempia ampumakeskuksia. Meiltä on ympäristöministeriössä kysytty, että mitäs nyt tapahtuu, kun poliisi uudistaa lainsäädäntöä, mitä tapahtuu ympäristöluville. Ampumaradathan tarvitsevat ympäristöluvan. Voin tässä sanoa, että kyllä perässä seurataan. Meillä parhaillaan ympäristönsuojelulain uudistamista jatketaan. Ensimmäinen osauudistus on eduskunnassa, koskee teollisuuden ympäristölupia. Ja nyt mietimme parhaillaan, miten lupajärjestelmää voidaan keventää ja voidaanko osa luvista ottaa rekisteröintiin tai ilmoitusmenettelyyn. Ja tässä suhteessa sisäministeriön malli luvituksen järjestämisestä ratojen osalta on varsin hyvä pohja ja oikeastaan perustuu siihen esityöhön, mikä tehtiin yhteistyönä ympäristöministeriössä muutama vuosi sitten. Joten uskon, että tämän asian osalta mennään eteenpäin, mutta jos en väärin veikkaa, niin kyllä vielä seuraavallakin vaalikaudella töitä riittää. Kiitos.